Ciao Mihalitsi, tervetuloa asiavideon pariin. Okei, toivottavasti tykkäätte, haluatteko tukea meikäläisen uutta hyvinvointipalvelua. Meillä on semmoista nimeltä pelastakaa etsi.net. Ja lahjoittakaa sinne rahaa, älkää please oikeasti. Jos semmoinen löytyy, niin älkää lahjoittako, koska se ei ole minä. Paitsi jos te haluatte lahjoittaa jollekin randomille rahaa. Esim. Mulle. Niin lahjoittakaa vaan. Se ei ole mun syy. Mut mä oon random. Toisaalta. Mitäs te pitäis tehdä? Niin. Eiks täällä oo... Chest... Okei, just näin. Tuolla. Se syypää on. Syypää sun hymyyn. Ouch. Miks tää povaa mua? Just näin. Swiftnessi. Melkein osuin sille itteeni. 46 sekka. Aha, okei. Okay. Hankin netti. Okei, okay, se oli siinä. 5-5 lemmos 5. Joo. Mennään tän perään. Tää on tällainen lyhyt oikeasti tää video. Alkaa please stop, kun multa näitä kaikki. Oh! Mulla se, että mä bovaan, mut bovi oli väärässä slotissa. Okei, no toivotaan. Mennään uuteen peliin halpaa. En tiedä, tää tulee olla tällainen vähän random video, koska mulla on kiire. Oikeasti kuvan tätä jäätävässä kirjassa. Oh, snappi. Snappi, okay. Just näin etsi. Siitä. Arvostan tätä. Joten fuck off. Lastakaa yksi näistä sielut. Eikä ei mut. Noniin. Sitten syödään kapla. Koska no reason. Whatsoever. Okei, okay, mulla ei oo kiviblokkeja. Mä katon aluksi, että mulla olisi ollut kiviblokkeja, mut en mä sitten minne katos. Voisin mennä tän saarelle. Ja tajuta, että se on just pudonnut. Mä en kyllä mene tän saarelle ihan vielä. Okei, okay. Tää oli tällainen video. Okei, okay, tästä näytte oikeasti, että miten mä kuvaan videot. Tähän tulee, siis mä oikeasti kuvaan tälleen videot. Nää menee aina ihan vituille. Mutta toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte, heittäkää tykkäsitte, olkaa kanava ja moikka. Mä menen uuteen peliin, ei ku uuteen elämään, moikka.